Missä kapteeni on? Lähti käymään kusella. Eiköhän se pian tule. Sori kun kesti. Tehtävämme on tuhota matojen valtaama planeetta Q91724R3. Koiperhoset ovat kuulemma jo alkaneet kuoriutumaan, joten pidetään kiirettä, ettei tämä invaasio leviä koko galaksiin. Hoidetaanpas homma kotiin, niin päästään Starburgeriin lounaalle. Anubis Falcon, grillaa sinä sillä plasmallasi aukko planeetan ytimeen, niin minä ja Angulus Zeus tuikkaamme siihen madonpesään kuolettavan annoksen salamia ja negatiivisia ioneita. Kuolettava annos salamia. Anguluksen tapauksessa riittää, kun heittää frisbeitä yhdellä siivulla. Ai helkut! Sinuna en viisastelisi, Anubis. Tiedät hyvin, että akkukennoni on herkkä eläinproteiinille. Vieläkö Starburgerista saa soijapihvejä? Soija? Onko se joku uusi lihaton teuraseläin? Out! Kapteeni, eiköhän olla jo tarpeeksi lähellä tositoimiin. Hyi miten mätä planeetta! Anna palaa, Anubis. Rookeri, tulta matojen munille. Meidän vuoromme, Zeus. Kof. Tiedätkö, miten paljon jetpackisi savuttaa? Tiedän. Se pitää sähkökärpäset loitolla. Ja taas solvataan. Noin rumaa variksen pelätintä en uskaltaisi lähestyä muutenkaan. Niinpä niin, pörriäinen. Nyt hommiin. Tulta! Jes. Helppo nakkipojat. Sitten syömään. Mikäs hitto se oli? Kapteeni, minuun osui. Adamantium kouraani. Se on pasvana. Mahdotonta. Tässä galaksissa ei ole miekkani lisäksi mitään, mikä purisi adamantiumiin. Kapteeni, vasemmalla. Ai Anubis vastaa. Kuuletko minua? Suojakenttä ei toimi. Generaattorivika, happivuoto. Voi paska. Zeus, lataa EMP täydellä teholla. Näytetään sille, kuka tässä galaksissa oikein määrää. Kyllä, kapteeni, virta riittää juuri ja juuri. Sanoitko, että se katosi jäljettömiin räjäytettyään Anubiksen ja Zeuksen kappaleiksi? Kyllä. Ja ajattelit siis, että minä voisin tehdä asialle jotain, jos tulet tänne valittamaan? No sinähän se orakkeli olet. Joo, no... Onhan tietysti yksi keino. Niinkö? Kerro mikä. Katsos, kun on tämä maailma tässä. Niin. Sitten on olemassa maailma, jossa jumaliakin suuremmat olennot päättävät meidän kohtalomme. Suuri maailmoiden luoja ja kohtalon monitahokkaan pyörittäjät. Niin. Ja miten se tähän liittyy? No, niillä mahtiolennoilla on valta herättää kuolleet, ja periaatteessa voisi olla teoreettinen mahdollisuus siirtyä tästä maailmasta siihen maailmaan ja takaisin. Tarkoitatko, että kävisin kovistelemassa niitä jumalolentoja miekallani? Niin. Rakensin 400 vuotta sitten tuon siirtymäkaapin, jota en ole uskaltanut käyttää vielä koskaan. Hyppää sisään.
mutta mites me nyt tarkalleen ottaen olemme tällä hetkellä? Minä haluan olla ryhmänjohtaja. Tarkalleen ottaen tässä. Minä haluan olla ryhmänjohtaja. Missä eli Joutsen joella. Minä löysin Joutsen joelta Keijumiekan. Koska minun on viisauteni 27. En voi olla epäonnistumatta. Miten se... Päivä. Oletteko te... Sinä? Kerro nimesi. Komentaja Halogenus Sirius. Kapteeni Zeberyksen poika. Oho, sentään. Se toimii sittenkin. Minähän sanoin, että se toimii. Olet siirtynyt ulottuvuuksien välillä rakentamallani ulottuvuusporttiaparaatilla. Se muuttaa sähkökentän atomimateriaan ymmärtämään muotoon, jos tiedät mitä tarkoitan. Tervetuloa maahan, komentaja Halogenus Sirius! Hei! Tässä se on. Tässä se on. Keimo suunnitteli sen puolustusvoimille, mutta ettei se koe käyttöön. Tekö siis olette suuri maailmojen luoja ja kohtalon monitahokkaan pyörittäjät? Mielenkiintoista. Älkää naurako! Minulla on teille ehdotus. Jospa järjestäisitte ystäväni elävien kirjoihin, ja minä jätän teidät henkiin. Seis! Älä yritä mitään tai revin hahmolomakkeesi palasiksi. On olemassa syy, miksi kutsuimme sinut tänne. Sinun on pelastettava maapallo. Maata lähestyy suuri Nibiru-planeetta, joka ohittaessaan maan sekoittaa magneettikentät ja tuhoaa ilmakehän ja hävittää elämän maan päältä. Aivan. Jos tämä maailma tuhoutuu sinunkin maailmasi. Mistä voin olla varma, että ette yritä kusettaa minua? Tämä NASAlta vuotanut videopresentaatio todistaa meidän olevan oikeassa. Katso, tässä näet itse kuinka maapallon pyörimisliike pysähtyy 3 päiväksi ja alkaa jääkausi. Linnut eivät enää osaa suunnistaa ja vilja ei kasva. Heti kun olet tuhonnut Nibirun, järjestämme sinut takaisin kotiin ja voit taas tuhota kaveriesi kanssa galakseja. Minulla ei liene siis vaihtoehtoja. Mistä tunnistan Nibirun? Se on iso ja punainen ja piilossa kuun takana. Salaa lähestyy sieltä maata. Kuun pimeältä puolelta. Ei, itse asiassa... Hiljaa, Keimo! Vaikka siitä ei ole todisteita, se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi totta. Kotka on laskeutunut. Olisin toki tuhonnut Nibirun, mutta joku oli näköjään ehtinyt ensiksi. Nibirua ei siis ole olemassa. Minähän sanoin, ette voineet uskoa minua, vaikka laski sen aivan itse. Se on mahdotonta. Nibiru ei sitä vissiin tuhoakaan maapalloa. Niin,
Mutta, mestari, sinähän sanoit. No, mutta siis NASA ja Nostradamus ja Maija-kalenteri ja profeettojen ennustukset ja hallituksen peittelevät